oon Jarkko Nikara ja 28 vuotta ja täältä Koskenkylältä Saarijärveltä kotoisin. Mun nimi on Jarkko Kalliolapo, mä oon 42V ja kartturihommia tehnyt 23. vuosi. Kolme vetoa, kakkoselle. Saapilla lähdetty aikanaan liikenteeseen, että nämä on sitten huippuvehkeitä ja näillä on niinku tavoite ollutkin päästä ajamaan ja taistelemaan niinku parhaita MM-kuskeja vastaan. No kyllähän se niinku haaveena ja tavoitteena tuo ammattilaisuus on tässä vielä, mutta paikat on tiukassa, että niitä ei ole hirveästi tiimejä kuitenkaan ja uusia saisi tulla vaan lisää, että tulisi nuorille lupauksille niitä paikkoja sitten. Että. Jarkko kuljettajana. Kyllä se on semmoinen rauhallinen, määrätietoinen kaveri. Se on aktiivista ajamista koko ajan. Siellä niin kuin joko painetaan kaasua tai jarrua. Auto ei niin kuin rullaa yhtään. Hyvin määrätietoista tekemistä. Tavoitteena on 5 nippua ja että katsotaan riittääkö edellytykset sitten autossa ja miehessä, mutta sinne on kyllä tavoitteet. Että ei se helppoa ole tämmöisen tauon jälkeen vuosi viime VRC-kisasta, niin ei varmaan helppoa ole, mutta on tämä nyt 8. kerta jo Jyväskylässä, niin tuttua reittiä osittaa aika paljon, että koitetaan pistää lappu lattiaan. Eli kyllä mä lähden siitä, että me ajetaan mahdollisimman korkealle sinne 5 joukkoon. For me, you guys should aim for maybe a top 10 finish or something like that. I mean, if Jarkko can finish somewhere in the top 10, maybe higher, then I think that would be a good result for him. You need to be realistic, I think. Saatiin 3 erilaista tietä tässä. Että ensimmäinen, missä ajettiin tässä nyt aika paljon hyppyjä ja tie on vähän semmoinen kupera. Sitten toiset oli vähän, tuossa oli yksi semmoinen kapeampi tiekin, mutta aika vauhikasta. Et rallissa on kuitenkin paljon semmoisia niinku yhdistelmiä, että siellä ei ole ainoastaan leveitä tietä, isoa tietä, että siellä on sitten pientä tietä välissä. Hyvä testipäivä sen suhteen. Tämähän oli aivan loistava, tosiaan 3 eri pätkää ja kaikki oli ehkä vähän vielä erilaisia pätkinä, niin aivan loistava tilanne tosiaan, että harvalla tämmöistä mahdollisesti onkaan.
Aika paljon hierottiin alustaa mieleiseksi se, että siinä se vaan päivä tuhraantui. Kiitos kaikille talkooväelle ja Lassin loimulohet on aika hyviä, että kyllä että se niinku paljon talkootyötä tehdään ja meillä on vippiteltat sitten tuolla Kakaristossa ja Jukojärven pätkällä, että kyllä että se koko kylä elää niinku mukana tässä hengessä. You